Studio B. Live. Vielä daivaa, mutta ei varmaan nyt kehtaa. Okei, mennään eteenpäin. Odotellaan hetki tossa, että Sakari saa pillit ja mikrofonit kohille. Tekniikka ja liikkuvia osia on niin paljon, että hetken kestää. Ootsä valmiina? Alright, mennään eteenpäin. Seuraava biisi on Eye of Crimson Blood.
Yle X:n Studio B:ssä on parhaillaan käynnissä Amorphiksen live-keikka ja studioyleisö on paikalla. Miltä kuulostaa? Hyvältä kuulostaa. Keikkaa voi siis Yle X-areenasta seurata ja kuunnella toki uuden musiikin iltavuorosta. Ihan hetken kuluttua jatketaan Amorphiksen kanssa musiikin soittamista ja kuuntelemista Yle X:n Studio B:ssä. Annan Tomille mikrofonin, koska meillä on siis paikan päällä skapavoittajia, jotka ovat keksineet niin hienoja kysymyksiä Amorphikselle, jotta, ja sen takia ovat siis saaneet tänne pääsyn tänne Studio B:hen ihan lähietäisyydeltä keikkaa katsomaan. Veera Järvelästä, sä oot yksi voittajista ja sä pääset esittää Amorphikselle oman kysymyksen nyt. Niin, tykkäättekö te enemmän noista konserttisalikeikoista vai niin klubikeikoista? No meillä on itse asiassa ollut noita konserttisalikeikkoja vasta 2. Ja ne meni kyllä ihan hyvin. Et, itse oli vähän pelokas, mutta ihan hyvin meni. Vaikea sanoa, itse kyllä ehkä on sen verran elänyt tuommoista rock-klubi-elämää paljon, niin mä luulen, että tässä vaiheessa vielä dikkaan enemmän kuin ehkä klubikeikoista, että siellä on sen verran enemmän ehkä intimiteettiä ja hiki haisee, niin se on kiva. Mikäs Tomi mielipide on tämmöisestä näinkin intiimistä keikasta kuin Studio B:ssä? Tämähän toimii. Hyvä. Jatketaan kysymyksiä pari vielä ennen kuin jatketaan livemusiikin parissa. Iida Helsingistä, sä oot seuraava, joka pääsee kysyä kysymyksiä. Jeps, eli tiedättekö te itsekään, että mistä tää teidän bändin nimi tulee? Et kun mä jotenkin näen tätä yhteyttä, kun teidän musiikkia tämän bändin nimellä välillä, niin mistä se tulee oikein? Halusko joku muu vastata tähän? Mä voisin antaa vaikka Esalle tämän. Joo, se tulee sanasta amorphous ja se on varmaan jossain vaiheessa matkan varrella, kun sitä pähkäiltiin nimeä, niin vääntyi Amorphis nimeksi, en tiedä miksi, mutta mun mielestä se itse asiassa kuvaa kyllä hyvin. Amorphous on kiteetön ja hahmoton, niin kyllä se, mä oon ihan tyytyväinen, että orkesterin nimi on Amorphis, koska se voisi olla paljon järkyttävämpikin, mikä välttämättä kuvaisi meitä enää tänä päivänä. Onko Iidan nimen mysteeri selvinnyt? Joo, kyllä se on selvinnyt. Kyllähän mä itse siis tiesin alun perin, mitä se tarkoittaa, mutta... Hyvä. Niin. No niin, tulipahan käytyy sekin läpi. Vielä Sami Jyväskylästä sä pääset esittää sun kysymykseen sen jälkeen, kun ollaan lisää musiikkia. Jep, eli mitä työ teitte niin kesätöinä ennen kuin Amorphis hommat alkoi olleen sen verran kannattavia, että kesät meni Amorphiksen hommissa? Paljon meillä on aikaa? Nopeesti semmoista, ei koko CV:tä käydä läpi. No mutta... mulla ainakin itsellä leikkikenttäohjaaja, rantavahti ja kaikkea tämmöistä pientä. Esalla on kiva tarina. Metro siivoo ja Hakaniemessä. Samat täällä. Putsattu. Musiikin lisäksi mä en ole tehnyt mitään muuta kuin radio-ohjelmia, siis toimittajan ominaisuudessa, tosin amatööripohjalla. Mä olin postiljoonina, kesämies, koirat puri, hyi, en suosittele. Mä siivosin pankkia ja vakuutusyhtiö. Sain molemmista kenkää. Mielenkiintoinen ammattien kirjo tulee vielä. Joo, siivousta lentoasemalla, lentokentällä. Jossain vaiheessa mä pesin hotellille paskasta pyykkiä. No niin, löytyykö sieltä sun tulevaisuuden ammatti kenties? Toivottavasti ei. No niin, mutta nyt he rokkaavat ja tekevät sitä elannoksen ja nyt Amorphis rokkaa Yle X:n Studio B:ssä. Amorphis, olkaa hyvä, jatkakaa livekeikkaa. Kiitos. Of water, mountains of fire.
Seuraava biisi, mikä soitetaan, on erittäin vanha kappale. Varmaan yli 20 vuotta, eikö näin Esa ole? Joo, olen. Eli ekalta levyltä tänne nimi on, luultataas tuosta, Sign from the North Side. We'll be right back.
Näin on. Akustinen ja erityinen Amorphiksen keikka. Siinä kuultiin siis musiikkia vuosien takaa Amorphiksen ekalta levyltä. Sign from the North Side oli biisi, sitä ennen kuultiin Enigma. Studioyleisö, viihdyttekö te? Kyllä! Mahtavaa. Tomi, mä annan sulle mikin ja voin heti kysyä, että viihdytkö sinä ja yhtyesi? Kyllä tossa, kun alkujännityksestä toipuu, niin kyllähän se lähtee rullaan näköjään ja mukavasti. Mahtavaa. Teillä on aikaa vielä rullata yhden biisin verran. Amorphis siis esiintyy vielä Studio B-livessä. Uuden musiikiltavuorosta radiosta voi seurata ja YleX Areenasta, mutta Skapa-voittajat, eli studioyleisömme arvokas sellainen, pääsee vielä pari kysymystä esittämään ennen kuin päästään viimeisen biisin makuun. Ja Miia Espoosta, sulla on kysymys Amorphikselle. Joo. Kuka on teidän bändin äitihahmo? No kyllä se on toi hiljaseksi. Rumpali, Jan Mama Rehberger. Mä aina sanomassa, varmaan toi sanotaan Ilmatar tai Louhi, mutta ehkä se on sitten näköjään meikäläinen. Se on teikäläinen jo ehdottomasti. No niin, rumpujen takaa löytyy Amorphiksen äitihahmo. Kelpaako tää Miia sulle vastaukset? Joo, toki. No niin, hyvä. Mahtavaa. Sitten vielä viimeinen kysymyskin, se löytyy täältä Niina Nurmijärveltä. Sulla on vielä kysymys. Joo, moi. Ensinnäkin mä tunnustan, että kysymys on peräisin mun aviomieheltä, joka tietää musiikista, erityisesti heavy-musiikista, enemmän kuin aikuisviihteestä. Ja tässä tapauksessa se on paljon. Ja itse asiassa tämä menee kyllä Tomi sinulle tämä kysymys, eli mistä Xysman vyö on peräisin? Sen on tehnyt yksi mikkeliläinen Raumolan Mako muistaakseni, oli nimeltään erittäin mukava ystävällinen Heppu. Eli hän tekee tämmöisiä korutöitä ja näitä ihan käsitöinä, niin hän on myös suuri Amorphis-fani, niin sitä kautta oikeastaan löytyy. Onko se Tomi sulla yllä nyt? Totta kai. Voisitko sä näyttää sen? Me voitais ottaa siihen. Noniin, mahtavaa. Siellähän se näkyy. Toivottavasti saatiin YleX Areenaan siitä kuvaa. Ja näin saatiin vedettyä myös turkulainen legendaarinen metallibändi tähän peliin mukaan. Kysymykset on kysytty. Haluaako meidän studioyleisö vielä kuulla yhden biisin Amorphiksen? Kyllä. Mahtavaa. Vielä yksi biisi YleX Studio B-livessä Amorphis. Olkaa hyvä. Alright, vika biisi lähtee tästä näin. Sen nimi on Rusty Moon. Thank you.
Saatu Yle X:n Studio B:ssä päätökseen ihastuttava ja intiimi ja hieno Studio B live-keikka. Siitä suur kiitos Amorphikselle. Huomenna tämä koko keikka on nähtävissä ylex.fi-osoitteen Yle X-areenassa. Eiköhän me studioyleisö anneta vielä aivan äärimmäiset suosionosoitukset Amorphikselle.